kokeile, voi sä jatketa. Okei. Mä heitän molotovin tohon shortin. Joo. Yhdellä saattaa olla avi. Leveni tippu. Toinen vielä. Ei ollu. Joko monsteri? Monsterissa. Mikä plantti se on? Defaultti. Salalla se. Mikä vaan? Niin saa, että ne pottii köstikin. Vittu. Let's go. Siellä on kaksi. Toinen on puolikas ja toinen 65. Vedessä. Inkossa vedessä. Vielä bossi jää. Vielä toinen vedessä on. Sortti yksi. Heveni. Bossi ylhään. Hyvä sortti. Hyvä pö. Varmaan monsterissa. Mulla on flameit siihen, mitä pommi. Mennään kuseella. Heitä vaan play. Nice. Huhu. Nyt ei. Nyt ei puukottas. Mhm. Ui taas läpi, mä tykkään tätä. Se ampuu lujaa. Noni, noni. Haetaanko siltä ase? Meillä ei oo pommi, mutta se haetaan. Meillä tää semmoset tehtävä. Oi vittu, mä etsin. Jos sä klutsat tän, niin mä otan bokserit pois. Noni, noni. Meikä tilaa pizza. Kuu! Horro ees. Kovikaa sillä pommin lähellä. Puolivälis bokserit menossa. Mulla oli vähän jo käsikulun näissä bokserista, kohta lähtee. Ei tarvinnut pizzaa tilailla. Aalette. Yksi on ainakin A. Joo, kaksi A main. Kolme A main. Mitä vittua sä yrität sieltä? Onko ei se pommi ollut sinne hasilla? Kato tää. Aha, pommia! Mikä on pakko tulla? Joo, amen! No niin, nice! Mä menen tossa kattoo Pevukan striimiä. Latke työ. Mä oon täällä jo sun striimissä. Lähtee kappaleesta. B on tyhjä. Kaks A mainis. Pitäis mun tulla takaisin peliin? Mä smokeen aamaini sulle, sit mä menen takaisin kattoo Pevukan striimiin. Aamaini. Selo. Skuiki puski. Good game. Voi vittu, veti tuplat seinän läpi vittu. Vittu, käväs vähän sen ukolalle. Joo, sinun kaksi vielä. Tone on vissiin lovi. Joo, tone on lovi. Se on vissiin se lovi jät. Kaiketi. Vittu! Kyllä ensin reveet ja täysin tohon. Kyllä kun sanoin, se on lovi, niin vittu sinne päin jää. Hyppäs. Toi paska. Mikä toi oli? Yks pitäisikö? Helppo moro. Tulee. Se oli tässä yks.
Yhdessä. Hyvä. Mitä? Ruin. Selkä. Joo. Panan. Joo, ei oo kill. Lei kuitenkaan kitte. Nice. Vaike pois. Haslet, se tulee moraa sut! Se tulee moraa sut, Haslet, herätys! Älä anna sen moraa sua!